Tervetuloa taas tänne Leffahullu podcastin pariin. Tällä kertaa ensinnäkin meikäläisellä on vieras tuolla. Ne, jotka katsoo YouTubesta, niin huomaavat tuon komean partasuun tuolla. Eli Marvel Podcast Suomen toisen co-hostini Ossi Kuvakarjun. Hei Ossi. Hei Nikke, onpa ihana olla taas Leffahullu podcast-kanavalla. Tää on kyllä aina mukavaa, kun tänne pääsee ja pääsee juttelemaan sun kanssa. Ja välillä, no, tavallaan ehkä Marvelista, mutta ei kuitenkaan ihan sellaisesta Marvelista, mitä me yleensä puhutaan. Nimenomaan, nimenomaan. Eli meikäläinen päätti ottaa tällaisen uuden podcast-sarjan tänne omalle kanavalle, omaan podcastiin kuin sarjakuva vs. filmatisointi. Eli tässä otetaan käsittelyyn joku leffa tai mahdollisesti TV-sarja, mikä perustuu sitten sarjakuvaan. Ja vähän vertaillaan ehkä näitä keskenään, miten se leffa on saatu sitten niin kuin aikaiseksi, tai miten se leffa vertautuu siihen sarjakuvaan ja näin poispäin. Eli ensin on tarkoitus se, että luetaan se sarjakuva, mihin se Mhm. elokuva perustuu, ja sitten sen jälkeen katsotaan sitä leffaa ja sitten hiukan vertaillaan, ehkä kumpi toimii paremmin itselle ja niin poispäin, ja mikä on meidän historia ennestään näihin kyseisiin teoksiin. Ja käsittelyyn ei siis oteta näitä ihan perus Marvel DC-leffoja, koska no ensinnäkin niissä leffoissa yleensä tarina otetaan niin kuin useasta eri sarjakuvasta vuosien saatossa, ja sitten on ehkä hieman vaikeampi lähteä niin kuin lukemaan, ainakaan niin kuin hirveän lyhyesti. Ja mulla oli myös idea siinä, että saataisiin aina tähän podcastiin joku vieraaksi puhumaan, ja mahtavaa, että mä sain yhden toisen sarjakuvahullun tähän, joka ehkä tietää jotain sarjakuvista, ja saattaa olla ehkä tutustunut myös tähän kyseiseen teokseen aikaisemmin. Puhutaan siitä ihan kohta puoliin. Eli tosiaan ensimmäisessä jaksossa mä ajattelin ottaa aiheeksi Kick-Assin. Eli kyseinen elokuva, meikäläisellä on leffa, Ossilla sarjakuva. Kyllä. Mulla ei itselläni ole fyysisenä tätä Kick-Ass-sarjakuvaa, vaan mä käytin Global Comics-appia ja Mm. luin pädiltäni sitten tämän sarjakuvan. Tarkemmin sanottuna se ensimmäiset 8 numeroa, jotka siis on niin kuin tämä elokuva. Eli, eli tämä ensimmäiset 8 numeroa oli se eka kokonaisuus, mitä tätä sarjakuvaa tuli. Ja sit siitä tehtiin tämä ensimmäinen elokuva. Ja nyt me tosiaan puhutaan siitä ensimmäisestä 8 numerosta ja tästä ekasta leffasta. Eli sen verran on spoilereita, että puhutaan tosiaan sitten tästä ää, näistä ensimmäisistä sarjakuvan numeroista ja sitten tästä leffasta. Ja koska tämä leffa on tullut 2010, niin kyllä me nyt uskalletaan varmaan spoilailla hieman jo asioita ja se sarjakuva on sitten hiukan vielä vanhempi. Mutta jos joku nyt ei ole nähnyt leffaa, lukenut sarjakuvan, niin otetaan ensi alkuun hiukan sellaisia niin kuin yleisfiiliksiä sarjakuvasta ja leffasta. Ja mä ajattelin, että lähdetään nyt ensinnäkin liikkeelle siitä, että Ossi, Mm. kuinka tuttu sulle tämä leffa oli entuudestaan, tai entä se sarjakuva? Oleks tutustunut kumpaan mahdollisesti ensin? Joo, eli se oli silloin, oliko se 2010, kun tuo elokuva tuli, Hmm. niin päädyin silloin ihan teatterissa katsomaan sitä. Ja silloin, niin 2010, eli mitä mä olin 17, joten sehän tietenkin silloin räjäytti mun tajuntani ja oli varmaan niin kuin yksi siisteimmistä elokuvista, mitä mä olin koskaan nähnyt silloin, joten totta kai se sitten tuli katsottua myöhemmin uudestaan ja aina niin kuin tykkäsin paljon. Ja sitten jossain vaiheessa siinä, kun alkoi niin vähän semmoinen sadekuvakärpäinen purra ja toki pääasiassa silloin keskityn noihin Marvel-sarjakuviin, mutta sitten mä myös muistin, että ei vitsi, että mä tykkäsin Kikäsistä niin paljon, että mä haluan lukea sen niin kuin lähdeteoksen, jostin sen suomalaisesta kirjakaupasta, muistaakseni tilasin tosiaan tämän
kirja sen silloin Mm, Mark Millarin kirjoittama John Romita Juniorin kuvittama, mikä on joo. varmasti ainakin tuon leffahullun mieleen. Ja muistan, että silloin niin kun mä tämän luin, niin silloin mä en niin paljon ehkä pitänyt tästä. Tämä oli vähän ahistava mun mielestä, koska tämä oli niin paljon överimpi kuin se leffa. Mm, Niin. Ja sitten muistan, että kävin mä Kick-Ass 2 teatterissa katsomassa ja tykkäsin siitä siellä kyllä. En ole koskaan katsonut sitä uudestaan, joten en mm. tiedä millaiset fiilikset olisi nytten. Ja sitten se niin kuin pikkuhiljaa ehkä vähän niin kuin alkoi unohtua. Ja siinäkin mielessä oli mielenkiintoista nyt niin kuin vuosien jälkeen pitkästä aikaa palata ton sekä sarjakuvan että elokuvan pariin ja katsoa, että miten radikaalisti onkaan sitten mielipiteet ehkä muuttuneet vai ovatko? Joo. Mä itse jäin miettimään sitä, että mahdankohan mä nähdä tämän ekan teatterissa silloin kanssa. Mm, Mulla on siis jäänyt enemmänkin muistikuva siitä, että sit kun tää on tullut fyysisenä levylle, joo. niin mä muistan, että mä olen kaverin tykönä katellut tätä leffaa. Kaveri muistaakseni vielä siihen aikaan tilasi paljon leffoja Briteistä. Mm. Sitten kateltiin joku perjantai-lauantai-ilta muutaman äärellä siinä ehkä ja näin. Ja kaveri oli siis sen verran myös sarjakuvahullu, että hänellä oli sitten tämä kyseinen sarjakuva itsellään. Mm. Ja mä sitä sitten tietenkin innostuin hieman vilkuilemaan, mutta eka kertaa mä luin tämän sarjakuvan vasta nyt tätä jaksoa varten. Mm. Mulla oli näinkin kauan kestänyt se, koska tämä on tullut se 2010, niin näin kauan kestänyt, niin kuin mä sitten lopulta päädyin lukemaan sen sarjakuvan. Osittain ehkä siksi, että mulla jossain vaiheessa meni siihen, että mä oikeastaan päätin, että maailmassa on joku 6 triljoonaa biljoonaa sarjakuvaa ja meikäläinen on kuitenkin hiukan enemmän ehkä Marvel-hullu, niin mä päätin, että mä keskityn Marveliin. Mm. Sinänsä huonosti sanottu, koska Marvelhan tämän sarjakuvan alun perin on kustantanut. Kyllä. Ja mutta tämä ei ole sitä perus Marvel-supersankari, tämä ei ole sitä Spider-Mania ja Avengersia ja niin poispäin, niin mä en ehkä sitten tähän niin aikanaan sit lähtenyt tutustumaan. Sinänsä tosi outo, koska ensinnäkin tämän kirjoittaja on Mark Millar, niin kuin sä sanoit, ja hän on tunnetusti tehnyt Marvelillekin moniakin hyviä tarinoita, esimerkiksi sen Civil War-tarinan silloin 2000-luvun alkupuoliskolla, ja kuvittajana mun all-time favorite John Romita Junior. Mm. Mutta jostain syystä mä en sitä sitten niinku lukenut. Mä muistan vähän silmäilleeni ehkä silloin tosiaan, mutta tämä leffa tosiaan tuli katsottu aika monta kertaa. Matthew Vaughnhan on, joka ohjasi tämän leffa, ja hänhän on tehnyt todella moniakin sarjakuvaleffoja, että hänestä tuli Kyllä. jonkunlainen sarjakuvaleffojen tekijä. Hän kävi ihan X-Meniäkin ohjaamassa, ja sitten tässä leffassa nuori Aaron Taylor Johnsoni uransa alkuvaiheilla pääosassa Kick-Assinä, vielä nuorempi Chloe Grace Moretz Hit Girlinä ja tietenkin Nicolas Cage siellä Big Daddynä. Ne oli ne, mitä mä olin sellainen, että oh yeah, tää oli hyvä. Ja tää ei ollut semmonen ihan perus niin kuin Marvel DC-sarjakuvaleffa tai sarjakuvakaan, vaan tässä sitten vedetään niin kuin jengiä matalaksi niin, että punainen väri roiskuaa ja saattaa siellä jotain sisälmyksiäkin sitten lennellä ja niin poispäin. Ja se tietenkin aina semmoinen, että vähän innosti. Ja tämä on tullut 2010, niin mä oon ollut kai Palttieralla sen 25, että en nyt ihan hirveän nuori enää siinä vaiheessa, mutta kyllä nyt siinäkin kohtaa, että kuten edelleenkin, aina se pikkuväkivalta on aina poikaa elokuvien ja sarjojen puolella. Ei Kyllä. tosi maailmassa sentään, mutta tämä vaan aina jotenkin vetosi ja se niinku,
se tarina, tämä Kick-Ass on se perusjantteri, tämä Dave, mikä sukunimi on, Liv, Lipevski vai joo, mulla se on tässä jossain hienosti ylhäällä, mutta just nyt ei. Lisevski? Joo, tuommoinen Lisewski, en tommonen tiedä miten, joo, juutalaistyylinen sukunimi siis, mistä on kyllä. vähän vaikea lausua. Niin hän on sellainen peruskaveri ja käy koulua, vähän ihastuu, siinä on sitä taustalla sitä koulun käymistä, kaverijuttuja ja näin, mutta hän sitten päättää, että piru vie, että pitäisikö maailmassa olla supersankareita. Ja hän päättää sitten ryhtyä supersankariksi ilman minkäännäköisiä voimia tai oikeastaan mitään erikoisvälineitä. Hän ei ole mikään Batman, jolta löytyy kauhea kasa apuvälineitä, vaan hän on peruskaveri. Hän tilaa jonkunlaisen sukelluspuvun eBaystä tai jostain ja sen vetää päälle ja sitten tämmöiset patukat, millä hän niin kuin piäksee jengiä, mutta kun hän ei ole mitenkään ammattitaistelija, niin turpaahan siinä alussa tulee ja näin poispäin. Ja se jotenkin aina vetoo niin kuin itteeni, että tämä on se niin kuin peruskaveri. Tämä on vielä enemmän semmoinen, niin kuin, jos miettii jotain Marvelin sarjakuvia, tämä on vielä enemmän semmoinen, että kuka tahansa voisi olla kick-ass. Niin kuin, siinä mielessä, että ei tarvi olla se jotain voimia tai erikoisvälineitä tai jotain, vaan periaatteessa kuka tahansa voisi ruveta kick-assiksi. Ja sen lisäksi, että tämä kaveri on ihan hirveä sarjakuva hullu, ja siitä hän on niitä lukenut niitä sarjakuvia, siitä hän niin kuin keksii tämän niin kuin idean ruveta tällaiseksi niin kuin sankariksi, ja siellä kaupungissa, kun on asiat vähän huonosti, niin hän siellä sitten tosiaan yrittää ihmisiä pelastaa ja näin. Ei nyt ehkä paneuduta vielä suoraan siihen niin kuin enemmän siihen tarinaan, mutta mitä mieltä sä oot? Miten tämä uppoo sulhun tämä niin kuin, sarjakuva, leffa? Ö, mitä mietteitä tämä niin kuin herättää sussa tämä Kick-Ass? Joo, mistä sitä lähtisi liikkeelle? Se on kuitenkin, öö, sanotaan ensinnäkin, siis mulle nykyään, nytten uudella katsomisaikuisena, toimii toi kirja paljon paremmin kuin toi elokuva. Mm, mm, Musta se niin kuin, miten se, siis musta tuntuu, että Matthew Vaughn ja minä luettiin ihan eri sarjakuva. Tavallaan niin, sanotaan vaikka näin, että siis kummassakaan teoksessa mä en erityisemmin pidä tästä Dave Lisevskistä, mm, että niin mun mielestä hän on vähän semmoinen niin kuin, äh, jopa niin kuin tommosen nörtin karikatyyri. mm, Erityisesti niin kuin tässä sarjakuvassa hänet kuvataan hyvin niin kuin tämmöisenä säälittävänä oikein sellaisena niin kuin surullisena tapauksena. Ja ja siis siinä tulee taas tavallaan se, että elokuvassa mun mielestä taas se elokuva ehkä tykkää vähän liikaa siitä hahmosta ja haluaa niin kuin hänelle vähän liikaa hyvää. mm, Voidaan mennä mm, ehkä yksityiskohtiin myöhemmin. mm, Että se niin kuin, mistä mä pidän Kikäs tarinassa on niin kuin se absurdius ja se järjettömyys. mm, Se tavallaan, että kuka oikeasti niin kuin laittaa maskin päälle ja menee ulos. Kuka on niin hurahtanut niin kuin sarjakuvin, että ajattelee, että se on oikeasti niin kuin millään tasolla mahdollista. Ja niin kuin, se mua niin kuin siinä kiehtoo. Ja niitä elementtejä tulee vielä enemmän sit siinä sarjakuvassa esiin. mm, Niin kuin puhutaan sitten erityisesti yksi hahmo, joka on niin kuin, mm, aivan eri tavallaan. Että se, mitä mä nautin siinä, on vähän semmoiset niin kuin, ehkä vähän parodiset elementit tai sellaiset satiiriset elementit siitä, miten absurdia se koko touhu on. Mutta sitten niinku siis positiivisella puolella niinku Matthew Vaughn on aivan törkeen hyvä niinku toimintaohjaaja. Siis sitä en voi kieltää, etteikö se elokuva liikkuisi niinku aivan törkeen nätisti. Ja sille niinku teknisesti se on aivan loistava. mm, Että sitten lähinnä siinä on just se, että niin kuin musta
vaan tuntuu, että niin kuin se on niin keskittynyt siihen tekemään kaikesta mahdollisimman siistiä ja niin kuin vauhdikasta ja jännittävää, että se ei missään vaiheessa pysähdy miettimään vaikka sitä, kuinka niin kuin kieroa se on, että meillä on vaikka Hit Girl, joka on pikku tyttö, joka niin Mhm, kuin pistää paloiksi porukkaa. Ja mm, se on mun mielestä myös jossain määrin tuon sarjakuvan ongelma, että sekään ei siihen ihan tarpeeksi niin kuin pureudu, että mitä se oikeasti tekee sille tytölle. mm, Mutta sitten taas samaan aikaan, että siinä missä mua niin kuin teininä tai niin kuin, mitähän mä olin vähän yli, siinä 20 tienoilla ehkä, mm, teini-iän aikuisiän välissä, siinä, että ne elementit, mitkä ahisti mua, että toi oli niin väkivaltainen toi sarjakuva, ja se oli niin julma se maailma, niin nyt ne tavallaan niin kuin toimi mulle, koska se tuntui sille merkittävämmältä, että se oikeasti niin kuin halutaan sanoa, että tämä olisi oikeasti aivan järjetön tämä idea, mm, ja siinä missä tavallaan niin kuin, se elokuva tavallaan menee niin kuin, mua siis huvitti, kun mä näin jonkun Letterboxd-arvostelun, jossa joku sanoi, että tämä on realistisempi sarjakuva-elokuva, ja mun mielestä se ei todellakaan ole, koska se menee niin absurdiksi sitä loppua kohden, mm, että musta tuntuu, että se tavallaan lähtee just siitä kohdasta, että se haluaa puhua niin kuin supersankarisarjakuvista, vähän mm, ehkä niin kuin kritisoidakin niitä, mutta mm, sitten se tavallaan muuttuu kokonaan sellaiseksi. Ja siinä vaiheessa tulee vähän semmoinen olo, että mä en, vähän niin kuin se pointti katoaa multa, että mikä tässä nyt on, että joo, siis onhan tää niin kuin viihdyttävää katsottavaa, mm, mutta ei niin kuin silleen, se tavallaan se sielu katoaa. Ja sen takia mä esimerkiksi, jos tämä niin kuin premissi kiehtoo ihmisiä, niin suosittelen katsomaan ton James Gunnin Super-elokuvan, joka ilmestyi mm, samaan aikaan kuin tämäkin elokuva, mutta se on niin kuin kokonaan originaali tarina ja se on tosi ahistava leffa, mutta mm. siinä mun mielestä niin kuin James Gunnilla on parempi ote siihen ytimeen, että millainen ihminen tosielämässä alkaisi tähän touhuun ja se, miten siinä kuvataan väkivalta, on oikeasti silleen niin kuin hälyttävän tuntuista. Joo, joo. Tota, ähm, mulla oli pari asiaa heti mielessä, mihin mun piti Joo. tarttua. Ensinnäkin se tosiaan, että nämä on, nämä on hyvin samanlaisia, tämä sarjakuva ja tämä Mm. leffa, ja enemmän just loppuun kohden tämä leffa lähtee niin kuin omille raiteille. Mm. Mä en tiedä, että onko se sitten niin, että niin kuin sä sanoit, että Matteo Vaughn, että lukiko hän eri sarjakuva tai näin, mutta Kyllä. onko siinä vaan se just, että se elokuva VS-sarjakuva formaattina, että onko vaan niin, että elokuvan täytyy olla tietyillä tavoilla vähän erilainen, Mm. sen pitää olla vähän ö, onnellisempi, sen pitää olla vähän Mm. suuremmalle yleisölle tarkoitettua, ja siinä nähdään just ne niin kuin erot, koska tässä varsinkin nämä tietyt asiat siinä loppupuolella on just sen Mm. olosia, että tämä pitää olla paljon iloisempi ja onnellisempi verrattuna sit Kyllä. niinku, just sarjakuvaan, joka ei niin kauhean iloinen ehkä siellä loppupuoliskolla ole. Jep. Mä tosiaan oon lukenut tästä nyt vasta sen 8 numeroakin, mikä tähän niinku Joo, se on leffaan se sama, liittyy. mikä tässäkin on. Joo, Jep, niin samoin. mä lähdin just sitä miettimään, kun sä puhuit just esimerkiksi, että niinku hahmona Hit Girl ja näin, mä en osaa yhtään sanoa esimerkiksi, että onko niistä myöhemmin avattu enemmän näitä hahmojen Mm. tarinoita, koska sehän meni jossain vaiheessa siihen, että Hit Girlista tuli niinku päätähti, tai hän sai niinku periaatteessa oman lehden, että hän Kyllä. jatkoi tätä tarinaa, niin onko se niin kuin siellä tullut sit enemmän esillä tai näin. Mä en osaa sitä sanoa, koska just tämän 8 numeroa vaan lukeneena, mutta mä kyllä tykkään tästä sarjakuvasta, tästä Millarin niin kuin tarinasta ja tämä niin kuin, äh, tota, noin, niin, ideana se just, että miten tämä kaveri rupeaa sitten niinku supersankariksi. Mm. Ja hänestä tulee sitten jonkunlainen, niinku, hän saa alussa, spoilataan nyt sen verran tässä näin, niin tosiaan niin hän saa alussa ihan kunnon selkäsauna ja Kyllä. joutuu sitten niinku sairaalaan ties kuinka moneksi kuukaudeksi. Ja sit jostain syystä niinku, hän
päättäen, että ei hän nyt välttämättä jatka tätä, mutta sitten jostain syystä hän nyt jatkaa kuitenkin sitä Mm, supersankarihommaa, koska hän sai niin pahan selkäsaunan eka kerran, niin hänen on pistetty niin kuin metallia niin sanotusti sisään, että hän on periaatteessa Wolverine, niin kuin, kyllä, ja hänen menee niin kuin se, että hän ei tunne sit näitä iskuja, mitä hän saa niin kuin kunnolla, vaan hän on niin kuin siinä mielessä on eräänlainen supersankari sitten jo siellä, kyllä. niin hän pystyy niin kuin sitä kautta, siltikään hän ei taistella kunnolla osaa, että ne on aika haastavia ne hänen edesottamuksensa, mutta siellä Mm, tosiaan sitten hänestä tulee jonkunlainen YouTube-sensaatio, sitten siellä on niinku kuitenkin se, että kun hän rupeaa sankariksi, hän on peruskaveri tällaisessa tyhmässä supersankariasusmaailmassa, jossa ei ole siis supersankareita, kun se on niinku, mm, tämä on niinku periaatteessa se tosi maailma, ei ole olemassa mitään supersankareita, tämä ei ole mikään Marvel-maailma tai näin, niin hän päättää olla se ensimmäinen, joka rupeaa supersankariksi, koska sellaisia ei ole, ja sitten sieltä tulee niin kuin pahiksi, ja mehän mennään ensin just, että siellä on niitä perus- tai jengit, porukka tai jotain, mitkä siellä vähän nahistelee, ja hän niin kuin puuttuu niihin, ja siellä käy sitten miten käy aina välillä, ja näin, ja sitten me mennään enemmän siihen, että tulee näitä niin kuin muita sankareita, koska on tämä Hit Girl siellä sitten mukana, sitten siellä on pahis, tämä iso mafia-gangsteri-kaveri ja niin kuin näin, mikä tulee siinä, puhutaan hetken päästä ehkä enemmän mm, isommin siitä niin kuin tarinasta, mutta tota, tota, mun mielestä toimii varsin hyvin, ja tämä on siis niin kuin sanottu, mun yksi all-time favorite kuvittaja, niin John mm, Romita Junior, joka on kuvittanut, niin näyttää todella hyvältä. kyllä, Mä jossain sanoin Ossillekin, kun puhuttiin aikaisemmin tästä, että moni on sellainen, että tietysti tulee sellaiset niin kuin Romita juniormaiset fiilikset, että pari hahmoa tässä Kick-Ass-sarjakuvassa tulee hyvin paljon mieleen, miten hän on piirtänyt jotain Spider-Man-hahmoja, koska hän on piirtänyt pirun paljon Spider-Man-hahmoja, kyllä. niin eräs hahmo muistutti mielestäni hyvin paljon Norman Osbornia ulkoasullisesti esimerkiksi tässä, tai niin kuin jotain muuta tällaisia pieniä yksityiskohtia oli. Mutta tähän on just myös siinä mielessä sopiva ehkä sellaisen, jotka tykkää vähän ehkä siitä väkivaltaisesta menosta. Mm, Tämä on vähän semmoinen niin kuin Punisher tai Deadpool-tyylinen, on niin kuin kunnon sitä väkivaltaa ja niin kuin molemmat, siis sarjakuva ja leffa, kyllä. molemmista sitä löytyy. Leffa-ikäraja on se, onko se 16, mikä nykyään on Mm. ikäraja meillä Blu-rayssa näkyy Siellähän se näkyy. Vai 15, näkyykö, jos se tarkentaisi? Joo. näkyy 15, mutta kumpi on 16 se uudempi? on nykyään. Niin, mä mietin, että eikö se 16 on nykyään, eikö tämä 15 vaihtunut pois? Joo, mutta No, kuitenkin anyhow, silleen niin kuin niin, vähän vanhemmille. niin ei ole ihan se pikku junnuille. En lähtisi omille lapsille tätä leffaa Joo, ei. näyttämään, mutta mitä mä olin sanomassa? Mutta sanoisin, Mä, että jos ton leffan näkee vaikka 14- tai 13-vuotiaana, niin sille lapselle se on todennäköisesti niin kuin paras elokuva, jonka se on koskaan nähnyt. Mä voin kuvitella. Vähän niin kuin joku Deadpool sillä lailla, että jos se salaa katsoo vähän liian aikaisin, niin mä veikkaan, että se iskee tosi kovaa. siis mä en tiedä, miten nykyään, kuinka paljon niin kuin nuoriso katsoo aikaisin leffoja Mm, tai tämmöisiä kyllä. väkivaltaisia tai niin kuin jotain. Silloin kun itse olen ollut nuori, niin silloinhan se oli ihan yleistä, että tiedätkö, Mm. katsottiin, ne ikärajat oli vähän sellaiset, että no joo, kyllä aina jostain niin kuin katsottiin jonkun kaverin luona, jos ei nyt Mm. kotona niin kuin sellainen, että kyllä niin kuin kaikki tollaiset K16 jutut tultiin varmaan nähtynä niin kuin jo 10-vuotiaana tai aikaisemmin. Että ei se ollut niin silloin ehkä se, ja ehkä mä sen takia olen vähän tämmöinen hullu. Niin se voi Mutta olla. se ei silloin ollut ehkä niin semmoinen juttu, mutta on tämä hyvin väkivaltaista menoa ja meininki. Kyllä, Mutta kyllä. se, Ja mitä mä olin varsinkin se sarjakuva. ja varsinkin se sarjakuva. Se sarjakuva on yllättävänkin graafista On, väkivaltaa, jep. että se ei ihan ole semmoinen tota, niin kuin,
nuorille lukijoille, eli ei ehkä niille, jotka kotona lukee sitten sitä Aku-Ankkaa tai edes Spider-Mania, Mm, kyllä sit hiukan ehkä kannattaa katsoa, jos lapselta sattuu Kick-Ass löytymään, että hetkonen, mitäs nyt. Mä esimerkiksi kävin meidän paikallisesta kirjastosta katsomassa Kick-Ass-sarjakuvaa. Sieltä löytyi kyllä tämä sarjakuva. mm. Mutta mä sitten päätin lukea sen digitaalisesti siksi, että ensinnäkin se oli aika hirveässä kunnossa Ah, kirjaston kopio. Mua vähän oikein häiritsi melkein, kuin huonoon kuntoon se oli joutunut. Ja sitten sen takia, että se oli suomennettu julkaisu, mä halusin lukea tämän englanniksi. mm, Vaikka tosi paljon tulee luettu tänä päivänäkin suomeksi, kiitos esimerkiksi Egmontin Marvel-albumeiden, jota tulee suomeksi. Mutta mä halusin, niin kuin, että katsotaan nyt, että jos tässä vielä enemmän on niitä sellaisia, niin kuin, huomaa niitä yhtäläisyyksiä kyllä. sarjakuvan ja leffan, niin että oikein dialogistakin, niin siksi mä ajattelin, että otetaan nyt suoraan tämä niin kuin, alkuperäinen, ja no eihän meidän paikallisessa kirjastossa sit ollut sitä Jep. alkuperäiskielellä, niin sitten mä katsoin, että no tommonen kun Global Comics no, niin appi on ja noi sarjismiehet usein omalla kanavallaan siitä puhuu, niin mä ajattelin, että no otetaan testiin, kun siellä se näytti olevan, ja olisiko se semmoinen palttiaralla 8 € kuukaudessa, Mm, mikä se on, että se on sen karvan verran halvempi kuin esimerkiksi Marvelin oma Marvel Unlimited. Täältä Global Comicsista löytyy paljon eri kustantamoiden sarjiksi, sieltä ei löydy Marvelia, ei tietenkään. mutta siellä löytyy uutuutena myös DCtä. Okei. Sinne on tullut nyt ihan tässä tämän vuoden puolella vissiin, niin tuli ihan DCtäkin, että jos niinku haluaa lukea digitaalisena, vaikka meikäläisen nyt on taas hurahtanut tuohon ihan fyysisiinkin, mutta jos haluaa, niin toi 8 € se, että siellä on näitä DCtä ja sitten näitä pienempiäkin, niin se on ihan oiva tapa ja On. pärillä ainakin ihan ok lukea sillä tavalla, mutta tämä oli ihan, ei ole maksettu mainos, että sieltä ei tule mitään fyrkkaa. Mulla katoo ajatukset pahasti. No mitäs sitten Ossi, puhutaanko me hiukan enemmän tästä enemmän spoilaillen myös tätä Joo. sarjakuvan ja elokuvan eroista ja miten sitten on niin, että sä sanoit, että sarjakuva toimii sulle paremmin esimerkiksi niin, minkä takia ja niin kuin, lähdetäänkö hakemaan vähän niin kuin syitä sille, että Joo. kumpi toimii paremmin ja mahdollisesti miksi näin. Joo. Siis yksi esimerkki just spoilaten on vaikka Mm. tämä niin kuin, kuten sanoin, mä en tästä päähenkilöstä erityisemmin pidä. Ja musta se on niin kuin, se tuossa sarjakuvassa se tuntuu enemmän tarkoituksenmukaiselta kuin tuossa elokuvassa. Ja yksi, mikä sitä erityisesti mun mielestä niin kuin kuvastaa, on tämä suhde tähän, oliko se Katie, se Mm. ää, tyttöystävä siinä. Ja siis tässä on tosiaan tämmöinen niin kuin, tarina, että Dave päätyy hänelle valehtelemaan, että hän olisi homoseksuaali ja sitten niin sitä kautta sitten ystävystyy hänen kanssaan. Jotta saa olla vaan hänen lähellään, on Niinpä, vähän niinpä. ujo poika, ei uskalla kertoa tunteistaan. Ja jostain syystä sitten käy niin, että kun hän eka kerran oli kikäs, sai lättyynsä, hänet vietiin sairaalaan, mutta hän oli nakuna sitten kadulla, Kyllä. koska jotenkin hän sai vaatteensa pois tai joku auttoi. Se vähän Mm, riippuu, että kumpaa katsoo, lukee sarjakuva tai katsoo leffan on vähän eri tavalla, että miten ne vaatteet lähti pois. Mutta hän oli tosiaan nakuna ja jostain syystä sitten heidän koulussa kiertää huhu, että hän sitten koki jotakin ja hän on homoseksuaali tai jotain siitä kyllä. syystä. Ja sitten tämä Kate, joka ei muuten koskaan oikein hänelle puhunut, niin on sitten sellainen, että ja haluaa sitten olla hänen kanssaan, koska hän nyt sattui tarvitsemaan tällaisen homon kaverin Niin, itselleen. Vähän ehkä on tämmöinen, miten mä nyt sanoisin, osittain myös ehkä ylikäytetty tämmöinen niin kuin twisti siinä mielessä, että tämä on nähty ehkä useinkin niin kuin siinä mielessä jossain leffoissa esimerkiksi tai näin. Ja
varmasti Millar on se jostain niin kuin ammentanut, mulle ei nyt Mm, heti tuu esimerkkinä, mutta siis tämmöinen vähän niin kuin yleinen, että okei, se sitten niin kuin huijaa, että okei, joo, meikäläinen on sitten homo, jotta mä pääsen jep. lähempää tuttavuuteen, näin. Joo, mutta se siitä, jatka ole hyvä. Joo, joo tosiaan, että se on semmoinen niinku, ja sitten se on just tämmöinen niinku klisee, mustakin tuntuu, että popkulttuurissa tosi usein, että se on se, ja siis sehän niinku sanoo se Katiekin silleen, että olen aina halunnut tuollaisen ystävän, ja silleen Mm, niinku, ja sitten siinä vähän niin kuin pohditaan sitä, tai sit ohi mennä sanotaan, että onko se vähän niin kuin fetisoivaa haluta sellainen ystävä tällä lailla, ja onhan siinä niin kuin vähän oudot vibat, mutta sitä ei mm, kunnolla call-outata. Mutta sitten just se, että mihin se sitten päätyy niin kuin, leffassa, totuus paljastuu, ja mm, sitten niin Kate on silleen, että no, okei, mutta mä tykkään susta oikeasti, ja sitten mm. Mennään tämä renkkiin. Davin palkitaan sitten tällaisella niin kuin ihanalla söötillä suhteella. Mm, mm, Mä tykkään enemmän sarjakuvasta sen takia, että siinä niin kuin, Kate reagoi niin kuin normaali ihminen reagoisi, mm, että niin kuin, hei, että toi on oikeasti aika niin kuin creepyä ja mitä kaikkea me ollaan tehty ja se niin kuin luottamuksen rikkominen. Siinä on pari yksityiskohtaa sitten niin kuin se, että millaisia viestejä Dave siitä sitten saa, niin mm, jotka on silleen niin kuin, mä en sitä oikein. Siinä musta tuntuu, että Miller taas lähti silleen niin kuin yritti vaan keksiä kaikista ällöttävimmän mahdollisimman jutun, eli se, että niin Katie lähettää hänelle kuvan, jossa hän on toisen miehen kanssa, sanotaanko näin. mm, mm, Ja silleen niin kuin, se oli vähän silleen, että okei, joo, niin varmasti lähettikin. mm, Että niin. Mutta joo, siis mä tykkään siitä, että siinä tavallaan niin kuin tulee just se semmoinen, niin kuin, että hei, että jos sä niin kuin teet tollasta, niin sit sillä on seuraamuksia mm, oikeasti. mm, Ja että niin kuin, ja just se, että tämä Dave on oikeasti vähän niin kuin tämmöinen raukka, ja että vaikka se tavallaan päätyykin periaatteessa ehkä myös auttamaan ihmisiä, mm, sekin voidaan ehkä kyseenalaistaa, pitäisi lukea toi uudestaan, että loppujen lopuksi, että toki siellä niinku se yksi mafiapomo saadaan kukistettua, mm, mutta sitten, että niin kuin, miten merkittävää se on laajemmin maailman kannalta, en tiedä. mm, mm, Ja siis yksi, mikä mulle tuli mieleen, tai siis niin tuli tuossa aiemmin, ei tullut mainittua, niin se, mikä on mielenkiintoinen yksityiskohta ja ero näissä myös, on se, että mun mielestä tuossa sarjakuvassa selkeästi sanotaan, että niin tämmöinen supersankarileikki, että se on aika turvallista siinä mielessä, että kun ei ole niin paljon rikollisuutta nykyään, mm, ja sitten taas siinä elokuvassa se on vähän niin kuin semmoinen, niin kuin, onko se nyt 70-luvun New Yorkin meininki enemmän, että mm, sä tulet ryöstetyksi joka päivä. mm, Ja niin kuin siinä sarjakuvassa on just ehkä enemmän se, että niin kuin se, niin kuin, mitä se on, mitä se eka näkee. Se näkee jotain tyyppejä piirtämässä grafiteilla ja tällä lailla niin kuin semmoinen niin kuin oikeasti hädintuskin rikos. mm, Että siinä mun mielestä niin kuin, siinä on niin paljon mielenkiintoisen pointti siinä sarjakuvasta just se, että niin kuin, että onko tässä mitään järkeä, onko tämä tarpeellista millään tasolla. Ja mm, sitten päästään sitten siihen Big Daddyin, ja tämähän on se aivan valtava iso ero, joka niin kuin, josta mä silloin niin kuin nuorempana en tykännyt yhtään, ja nyt mm, mä oon silleen, että okei, että tämä tekee niin paljon järkeä tässä kontekstissa. Eli meille selviää, että elokuvassa hänellä on tämmöinen traaginen taustatarina, miten hänen puolisonsa kuoli, mitä oliko se niin, että hän tappoi itse itsensä, koska hänen miehensä joutui vankilaan tai lavastetuksi, mm, kutakuinkin näin, ja sitten kuitenkin tytär syntyi siitä, ja sitten joo, että tämä on se taustatarina elokuvassa, mutta sitten taas niin sarjakuvassa niin kun selviää, että tämä on vain valhe, jonka se keksi, tälle tyttärelleen, koska se halusi, että hänen tyttärellä on jännittävä elämä. mm. Hän elätti heidät myymällä superharvinaisia sarjakuvia. Ja se on niin kuin, tosi hauska, että niin kuin, tämä on Marvelin julkaisema, joten siellä sitten näkyy Amazing Fantasy 15 ja Mm, Fantastic Four 1 ja tälleen. Ja
ja siinä just tulee se, että niin kun, millainen ihminen sun tarvii olla, että sä oikeasti uskot, että on hyvä idea lähteä niin kun kadulle piekseen porukkaa. No Mm, sellainen, mm, joka lukee niin paljon sarjakuvia ja on metsästänyt kaikki ensinumerot ja mm, niin ää, sit just niin kun, siinä on vähän tämmöistä pientä ehkä poliittistakin piikittelyä, että on niin tämmöinen superhimo republikaali tää Big Daddy, ei tietenkään yhtään ajankohtaista tai mitenkään, mm, mm, mutta se jotenkin niin kuin musta toimi tosi mielenkiintoisesti. Ja se justiinsa, niin kuin tulee just se, että niin kuin, miten järjetöntä se kaikki oikeasti olisi. Ja mm, sitten sen takia silleen, niin kuin, sit mulle tulee semmoinen niin kuin, dissonanssi siinä elokuvaa katsellessa, kun musta tuntuu, että Nicolas Cage niin kuin, esittää sen performanssi mun mielestä perustuu enemmän siihen sarjakuvan hahmoon. Se sopisi sille enemmän kuin sille, mitä se leffan teksti implikoi, koska mm. se on niin teatraalinen. Joo. Mä luulen, että oisko tässä jopa niin, koska Nick Cagehän on ihan hirveä sarjakuvafani, Niin, jep. niin oisko tässä vaan, että hän on lukenut sen sarjakuvan ja hän Kyllä. perustaa sen hahmonsa siihen, ja sitten se, että se käsikirjoitus on pikkusen erilainen, ja sitten hän on ollut saat, että jaa, Niin, no anyhow, ja mennään tällä, koska sarjakuva nyt oli vaan parempi meikäläisen mielestä tai kyllä. näin, että lähtisin linjalle. En ihmettelisi yhtään, koska niin. Ja siis sen sanottua siis niin kuin Nick Cage on tosiaan niin kuin aika vallottava kyllä tossa, että hän vetää sen niin kuin Nick Mm. Cageina kuin Mm-hmm, ollaan ja kyllä, voi ja silleen, niin oikein makustelee sillä niin kuin joo, Big Daddyn paremman sanan puutteessa psykopaattisuudella, joo, joo. mitä siinä on, Pu- niin Puhutaan hetken päästä roolisuorituksista ja näin. joo. Mä yritin tarttua aikaisemmin, mitä sä Mm, sanoit, mutta mä unohdin taas kaikki. No, ensinnäkin otetaan nyt, kun se Big Daddystä puhuttiin, niin mä tosiaan luin tämän sarjakuvan vasta nyt, niin mulla tuli pikkusena yllätyksenä, että aha, että sillä on salkullinen sarjakuvan lehti ja kyllä. harvinaisia, mitä hän on sitten myynyt, ja hän on vaan keksinyt tämän idean, koska hänen Mm, tyttärensä tarvitsi jännän elämän tai jotain. jep. Ja sitten sä että okidoukki. Ja leffas tosiaan, kun tässä leffas tulee ehkä vielä enemmän ilmi se niin kuin hänen taustansa, hän on niin kuin entinen poliisi ja näin, ja Sekin hänestä vielä, tulee se jep. semmoinen pieni Frank Castle-fiba, Jep. että siinä on se vaimo on kuollut ja sitten tyttäri ja näin, että siinä niinku, tulee vielä enemmän esille ehkä tämä, ja leffassa sitten jostain syystä myös tämä hänen pukunsa on hyvin Batman Niin puku, onkin. että niinku, se on täysin erinäköinen mitä siinä sarjakuvassa, että siinä on Jep. niinku, Niin, eikö tämä ollut 2010, eli niitä oli 2 vuotta Dark Knightin jälkeen silleen aika mm, sopivasti, että haluttiin selvästi kanavoida niitä niin kuin katsojille tuttuja kuvia. vähän varmaan sitäkin, mutta olisiko myös sitä, että saatiin vielä enemmän jotain siitä, että nämä kaikki tyypit on jollain tavalla lukenut tosi paljon sarjakuvia, ne niin kuin Sekin ihannoi tietenkin. niitä, että olisiko tässä nyt vielä Jep. keksitty se, vai onko tässä taustalla se, että niin kuin Nick Cage, suuri niin kuin fani, hän on halunnut ehkä näytellä Supermaniakin aikanaan ja siihen mahdollisuus ja ollut, mikä sitten tapahtui, mitä Mm, tapahtui, niin olisiko sieltä se tullut se niin kuin ideana, että hei, no, mitä jos tämä näyttäisi vähän Batman-mäiseltä tai jep. näin, että tuleeko siitä se enemmän, vai onko se sitten vaan se ero taas, että kaikki asut ei välttämättä aina ole niin ihan sitten sellatti leffaan niin kuin Mm, sopiva. Ja sitten päästään aika lailla siihen, mitä sä sanoit siitä tämän Davin ja Katein suhteesta, niin mulla tuli just nyt, kun mä siis luin tämän eka kertaa, kun leffan mä oon nähnyt, en muista jep. siis edes kuinka monta kertaa. Ja siinä niin tulee sitten suhde ja näin poispäin, kun tämä Dave ei ollutkaan Mm, homoseksuaali. Sä oot, kyllä. no mut hei, tuossa on mun sänky, käydään Niin, testaa sitä. niinpä. Diu, diu, diu. Niin sitten kun katon sen, luen sen sarjakuvan ja sitten siinä on että aha, tähän reagoi, tähän niinku, tämä reagoi niinku oikeasti ihminen, tähän reagoi sellaisella, että Jep. mitä hittoa, että lopetamme pois ja niin näin. Niin. Että kiitti, että olet valehdellut mulle koko ajan tämmöisen jutun. Sä oot ihan tyyhy idiootti, että sä oot näin tehnyt. Joo, mutta tämä on just semmoinen varmaan, mitä on
lähetty tässä leffassa on niin sanotusti just semmoinen leffa Jep. niin kuin, tyyli, eli he saa sitten semmoisen ihanan suhteen. Sitten tulee enemmän se semmoinen pikkusen onnellisempi sarjakuva, Mm, filmatisointi. Vähän ehkä, vaikka tämä ikäraja on se 15, niin ehkä vähän semmoinen paremmin, että sopii niin kuin kaikille periaatteessa saadaan niinpä. se semmoinen ihana rakkaussuhde. Ja ehkä mä myös osittain oon sit pikkusen sellaisten niin kuin fani, että ehkä Mm, jotenkin mä tykkään siitä kuitenkin, että heillä joo. on se suhde. Mutta se sarjakuva oli vaan niin hieno twisti, niin kuin sellainen, että mä Jep. niin kuin tykästyin siihen. Mä ajattelin, että all right. Tai sitten vähän niin kuin siinä molemmissa tapahtuu se, että spoileri, tämä Big Daddy kuolee siinä ja sitten niin kuin, mihin sitten tämä Hit Girl niin kuin Mm, päätyy siitä, niin se on niin kuin, semmoisia, että siinäkin mennään pikkusen niin kuin eri linjoille molemmissa, niin kuin, että leffa ei ihan suoraan lähde sillä samalla linjalla, mutta niin kuin sellainen just, että tässä niin kuin vähän päätetään, että okei, no ehkä me sitten lopetetaan kuitenkin niin kuin tämä näin niin kuin sankarihomma, että olihan tämä nyt vähän tyhmä ja eikö tämä nyt aika mm, tässä on niin kuin nähty ja näin, mutta jep. siinä leffassa on tosi paljon enemmän sitä just, että tämä Dave on jo lopettamassa useamman kerran leffan aikana sen takia, että sitten hänellä on tämä suhde tähän näin Niinpä. Katiin jo, että sitten tämä on sellainen, että älä nyt hei viitti, että sit sulla käy huonosti kuitenkin tai jotain, ja Jep. sitten siinä lopussa, kun nämä pahikset nappaa Kick-Assin ja nämä muut siinä, niin siinä on sitten just se sellainen fiilis, että hän on siellä taustalla koko ajan niin kuin näkee tätä uutislähetyksiä ja näin, ja sitten voi hei, voi mitä Mm, sillä Davillä kyllä. tapahtuu ja näin. Ja sitten siinä on itse asiassa yksi tosi hyvä, mikä tuli mieleen, niin tämä eroavaisuus, koska tässä on tämä Red Mist-hahmo. Joo, kyllä. Tulee tämä supersankari-hahmo, mikä sitten yllätys paljastuu, että tämä on tämän pääpahiksen poika. Niin Mm, tämä leffahan kertoo sen ihan alusta asti, ihan kyllä. siis selkeästi, että siinä näytetään ensinnäkin todella paljon enemmän tätä Red Mistia, jonka nimi oli... Ö, ö, ö. Sehän oli tietenkin Chris D'Amico, Joo, kyllä. Christian Miko, ainakin niin leffassa, on. joo. Ja se niinku, siinä on koko ajan sitä, että niinku, siinä käydään läpi, että on tämmöinen gangsteri ja sen poika, ja Mm, se on vähän sarjishullu, mutta sitten se on myös semmoinen, että haluaa koko ajan tehdä, mitä se isi tekee siinä, se tekee jotain niinpä. pahoja hommia ja näin poispäin. Ja sitten niinku ihan selvästi kerrotaan tämä hänen niinku ideansa, miten niinku saadaan tämä kick-ass ja näin. Kun taas sarjakuvassa tulee aika yllätyksenä, että tämä niinku Mm, on tämmöinen niinpä. twisti, että se pettää tämän kick-assin ja onkin Jep. sit pahis. Sillä molemmissa lähdetään hyvin niin kuin erilainen Joo, lähestymistyyli tähän Redmistiin. kyllä. Ja mä tässä asiassa ehkä pidän vähän enemmän tuosta leffasta, koska se mun mielestä tuo lisää syvyyttä Red Mistiin ja se tuntuu niin Just. kuin vähän mielenkiintoisemmalta hahmolta sen takia. Se on toki ihan jännä sinänsä, että se tulee yllätyksenä siinä, mutta kyllä mä tässä mieluummin otan sen mielenkiintoisemman hahmon kuin sen yllätyksen. Mm, Ja sit voi olla, että ne tässä leffassa otti vähän sitten just sitä sarjakuvasta sitä Davin loserimaisuutta ja vei sitä vähän enemmän niin kuin tälle Chris D'Amicolle. Ne palkkas kuitenkin tämän Christopher Mintz-Plassen, joka kyllä niinku mm, tekee kans niinku tosi hyvän työn tuossa roolissaan, että hän on vähän, hän on hyvä esittämään tuollaista niinku, mm, vähän tämmöistä raukkaa parkaa, joka niinku, haukkaa vähän liian ison palan niinku, mm, kakusta, mitä ei osannut odottaa. Niin se on musta ihan niinku, mielenkiintoisesti ja hyvin tehty siinä. mm, Sitten mitä mä olin sanomassa? Niin siis yksi mikä palatakseni vielä tuohon mitä puhuttiin tästä Kate ja Davin suhteesta, niin siinä mm, tosiaan sä sanoit hyvin just että halutaan tehdä semmoinen elokuvamainen, vähän romantisoituneempi kuva. mm, Ja mä sanoisin melkein sille, että öö, molemmat teokset ehkä haluaa, että yleisö jossa on paljon nörttejä, näkee itsensä Davissä, mm, mutta mm, silleen tuntuu vähän, että Matthew Vaughn haluaa, että tälle yleisölle tulee hyvä olo siitä, että he ovat kuin Dave, että he ovat mm, nörttejä ja he voivat oikeasti pelastaa päivän ja saada sen tytön, kun taas Mark Millar ehkä enemmän haluaa, että yleisö näkee itsensä ja ajattelee, että ehkä mun pitäisi käydä välillä ulkona ja
vaikka niin kuin jutella oikeille ihmisille ja lukee ehkä välillä vähän muutakin kuin vain sarjakuvia, niin mä tykkään ehkä enemmän just tästä Milarin vähän kovemmasta niin kuin, läksytyksestä, että niin Mhm. kuin, vähän ravistaa sille yleisölle, että Mä, hei, että nämä sarjakuvat on tosi kivoja, mutta mhm. muistetaan, että niin kuin elämässä on muutakin, ja että Ja siis siinä on oikeastaan just se, olkoon se sitten Matteo Vaani tai sitten niin studio, joka on sen se on totta, sanonut, että niin. keksitään tämä vähän tämmöinen pehmeämpi näkökulma, mutta nyt, vaikka mä sanoin just, että mä tykkään jotenkin se romanttinen puoli ja näin, mutta nyt kun mä oon 40 ja sarjakuviakin on luettu jo aika pirun paljon ja kauan, niin Mm, mä vaan tykkään jotenkin siitä sarjakuvan lähestymisestä. Se on mm, vaan niin paljon ehkä vielä enemmän vanhemmille lukijoille. Että se niinku kyllä, toimii just, se näyttää vähän niinku sitä karumpaa puolta, että ei tämä ole ihan jep. niin semmoista ruusulla tanssimista. Tämä on just niinku se leffa, joka näyttää, että kuka vaan voi olla supersankari. Ja he kato, eikö se ole aika hauskaa kuitenkin? Siinä Mm. käy vähän huonosti Davillekin ja näin, mutta eikö se nyt päällisin puolin ole kiva sinne niin kuin mennä? Sarjakuva taas näyttää siltä, että ei se välttämättä No ihan ehkä ole niin, niin kauhean sepä. fiksu idea, että onko se vähän tyhmä, että sä rupeat tuolla? Jep. Käy aika huonosti kuitenkin. Yksi mikä on kans niin siis tää sarjakuvissa, kun Dave ekan kerran tapaa nämä Big Daddyn ja Hit Girlin, ja se on niinku hirveä tämmönen niinku verikekkerit, Joo, jossa niinku lahdataan porukkaa, ja no, siinä vaiheessa niinku David reaktio just se, että mitä he, nämä on ihan psykoottisia nämä tyypit. no, no. Mutta sitten lopussa hän itsekin niinku pistää rakettirepun selkään ja lentää pilvenpiirtäjään, ampuu niinku lauman ukkeleita tohjoksi ja lopussa vielä singolla räjäyttää sen pääpahiksen. Mm-hmm. Eli tästä niinku teinipojasta tulee niinku parissa tunnissa murhaaja tässä elokuvasta, mutta Mm-hmm. vaan silleen niinku hauskalla niinku sellaisella videopelimäisellä tavalla, että ei ole moksiskaan siitä, niin siinäkin näkyy just se, että eikä sarjakuvakaan siinä asiassa ehkä niin hyvin mun mielestä loista, että kyllä se loppu siinäkin on vähän sellainen niin kuin, se on häiritsevämpi kuvastoltaan ehdottomasti ja sillä lailla niin kuin Se loppu. onnistuneempi, joo, Mm. mutta niin, ei siinäkään mun mielestä sinänsä niin kuin, ää, Davin tavallaan se, mitä se psyykkeelle tekee, se niin kuin murhien todistaminen ja muu, niin ei sekään siinä hirveän kovin näy. Mm-hmm. Että niin. Tässä myös hyvin erityylinen se lopputaistelu molemmissa. Nimenomaan. Siellä on väkivaltaista menoa ja meininkiä, mutta sarjakuvassa on aika lailla Hit-Girl, joka hoitelee pahiksia ja Nimenomaan. Dave siellä sitten taustalla käy tämän Red Mistin kanssa jonkun pikkutaistelun, mutta sitten leffas on niin kuin enemmän lähdetty selvästi linjalle, että tämä on Kick-Ass-elokuva, niin täytyyhän sen Mm, Kick-Assin piestä porukkaa, eli kick ass, niin täytyy saada sille vähän enemmänkin selvästi sitä huomioon. Ja jotenkin ehkä tykkään enemmän kuitenkin siitä sarjakuvan lähestymistä just sen mm, takia, että siinä nähdään paremmin se, että Hit Girl, vaikka se onkin kans ihan niinku sairas tappokone, kun isi on opettanut pikkutytöstään pikkusen liian kovan, mutta siinä nähdään se, että nämä kaksi kaveri on ammattilaisia. Nämä on ne niinku mm, Punisher ja Punisher Junior tai jotain, kyllä. että niinku lahtaa niinku ihan ammattimaisesti porukkaa siellä, ja siis nimenomaan lahtaa, nämä ei ole mitään pikku Spider-Maneja, jotka pistää ne johonkin vangitteen tai näin, vaan Mm, siinä ihan väkivaltaisesti vedellään jengiä palasiksi oikein urakalla, ja sarjakuvassa siis nämä tietyt kohtaukset, varsinkin just se ensimmäinen kohtaaminen, missä mm, näkeekin käsin ja näin, mutta mikä oli tietysti hauska, kun mä katsoin sitä leffaa, niin mä olin sellainen, että tässä sama kohtaus, mutta onpa tämä jotenkin lattea tässä leffassa, niin. että ei niinku pääse, tämä ei päässyt yhtään, että oliko se aina näin lattea jotenkin, kun Joo. se joskus oli ihan hyvä semmoinen kohtaus, mutta se oli niin nopea siinä leffassa semmoinen, Mm, että se on aika, siinä sarjakuvassa oli paremmin niin kuin, toimi jep. paremmin, miten Hit Girl nämä pieksi, mutta joo, mä olin sanomassa sitä, niin mä tykkään jotenkin siitä just, niin nämä toiset on selvästi ammattilaisia, kun Mm, tämä Kick-Ass taas ei tiedä
yhtään, mitä sen pitäisi tehdä. Se on Niinpä. lukenut niitä sarjakuvia, vuosikaudet, Marvelit, DC, jne, mistä se puhuukin paljon molemmissa sekä niin kuin sarjakuvassa että leffassa, mutta niin kuin sellainen, että niin, sillä ei ole mitään haju oikeasti, mitä se Niinpä. pitäisi tehdä. Kun taas tämä Big Daddy, joka on entinen poliisi, se on kouluttanut likkansa ihan saakelin hyvin niihin juttuihin. Me nähdään siinä sarjakuvassa takaumana, siinä leffassa nähdään se niin kuin alkupuoliskolla melkein, miten me tutustutaan näihin hahmoihin, on se, miten tämä Big Daddy ampuu likkaansa, Mm, näyttää, että miten luotiliivit toimii ja niin kuin näin. Jotenkin nähdään se just se, että nämä kaverit oikeasti niin kuin tietää periaatteessa, mitä ne tekee, vaikka ne onkin vielä astetta enemmän sekaisin ehkä siinä mm, mielessä, että ne hyvin väkivaltaisesti siellä porukkaa lahtaa, mutta siellä on se niin kuin pieni kosto niin kuin menossa, tai se niin kuin, molemmissa tarinoissa vähän ehkä erityylisesti, että mm, niin, minkä takia ne siellä sitten on niiden pahisten kimpussa, mutta kaiken kaikkiaan niin mä olin siis sanomassa sitä, että mä jotenkin tykkään enemmän tästä Sarjiksen tyylistä just sen takia, että se on ehkä enemmän niin kuin aikuisille, ehkä enemmän mm. niille, jotka on lukenut sarjakuvia Jep. kuitenkin hyvin paljon, että jos niin kuin mietitään esimerkiksi just niin kuin Marvelin sarjakuvia, mitä mä fanitan paljon ja mitä Millarkin on niin kuin tehnyt, niin tämä on just sellaisille, että ne, jotka on ehkä lukenut sellaisia, mutta haluaa pikkusen ehkä jotain sellaista aikuisempaa, vähän Mm, enemmän semmoista, ei sitä perus Marvelia, ei sitä perus DCtä, vaan vähän sitä jotain niin kuin muuta, lähteä sinne niin kuin, mm, jonkun pienemmän kustantamon sarjakuvien pariin, vaikka tämä siis tosiaan olikin Marvelin alun perin julkaisema, mm. mutta tämä ei ollut sitä heidän niin kuin pääjuttuun, Jep. vaan tämä oli niin kuin sitä, Mikäs se olikaan se Icon oli tää niiden, niin kuin, mikä nyt olikaan printti, mm, joka julkaisi näitä niiden niin kuin indie-sarjakuvia. Niin kuin, tai no siis käytännössä Yhdysvalloissa kaikki, jotka ei ole Marvelin tai DCn niin kuin näitä supersankareita on indie-sarjakuvia, että se on vähän mm, erikoinen sillä lailla, että niin. Mutta kuitenkin Icon oli tämä siinä, missä DCllä taitaa olla Vertigo, se heidän, joo, joka julkaisee just näitä oli, joo, pääasiassa universumin ulkopuolisia. mutta mut sitten sen jälkeen Kick-Ass siirtyi jossain vaiheessa Imagelle, joka Mm, sitten aivan, jatko sitä joo. myöhemmin. Eli mä en tiedä, muistan nyt äkkiseltään, kun en kirjoittanut ylöskään, että kuinka monta vuotta tätä sitten lopulta tuli, mutta Mm, nykyään ne on jaettu näillä, että on nämä Dave Libevski, mm, ihan vuosia, eli on hänen ne tarinansa, niin kuin ne albumitkin on sillä nimellä Dale Lisevski vuodet ja niitä on onko niitä 4 kirjaa ja sitten sen mm, jälkeen lähdettiin niin kuin enemmän tonne Hit Girl maailmaan sitten, joka jatkoi sitä niin kuin periaatteessa. kyllä, kyllä. Joo, ja mä en ole varma, että onko niinku toi Marvelin Icon enää juttu edes. Ei Että niin, muistaakseni. jep, ei ole enää samalla lailla tehnyt. Mutta joo, mitä siellä olikaan muuta sitten, se on jännä, miten siis näissä on tosiaan tosi isoja eroja temaattisesti ja tolleen just tälleen sen sanoman puolesta näissä kirjassa ja elokuvassa, mutta Mm, sitten esimerkiksi visuaalisesti ja sitten noiden dialogin ja tällaisissa asioissa siellä on tosi paljon ihan suoraan otettu tuolta sarjakuvasta kohtauksia, että mm, alku on ihan sama se että siellä on se tyyppi, joka hyppää katolta ja aina välillä siinä on just tällaisia tiettyjä paneeleita ja yksityiskohtia, jotka on mm, ihan suoraan otettu siitä kirjasta, että se on ihan mielenkiintoinen sille, että samoilla kuvilla saadaan aikaan ikään kuin ihan eri tavallaan tunnelma ja ihan mm, eri viesti, joka on mm, tosi mielenkiintoinen siinä mielessä, että se aika hyvin haastaa sen, että mitä se tarkoittaa olla uskollinen mm, lähdeteokselle, mm, koska silleen jos niitä paneeleita katsoo ja kuvakaappauksia elokuvasta vieri viedeltä, niin sittenhän ne näyttää ihan samalta. mm, mm, Mutta sitten justiinsa se tunnelma ja ne yksityiskohdat, jotka on muutettu, mm, merkitsee niin paljon, että ne tuntuu mm, todella vahvasti
No, kahden ihmisen tai useamman niin kuin eri versiot Mm, samasta tarinasta, joka, anteeksi, on siis niin kuin ihan hyvä asia mun mielestä, että on tavallaan niin kuin löydetty oma tapa kertoa mm, tämä tarina. Mä nyt en ehkä henkilökohtaisesti hirveästi enää välitä siitä tavasta, mm, mutta mä arvostan kuitenkin sitä, että mentiin omaan suuntaan. Ja mä Niin. tykkään osittain myös siitä, että siinä on kuitenkin, että jos sä oot nähnyt leffan, jos sä oot lukenut sarjakuvan, niin ne on sen verran eri, että ne niinku kiehtoo ehkä vähän niin kuin molemmat. Mm, Niiden pari voi ehkä myös parata paremmin uudestaan sitten, kun sulla on myös kaksi erilaista niin niinpä. kuin teosta, niin se myös tuo ehkä sitä paremmin tässä kohtaa niin kuin sitä uudelleen luku- tai katsomis niin kuin nautintoa tai viehätystä tehdä niin, että esimerkiksi kyllä Mm, mulla tuli niin kuin tämän jälkeen nyt se just sellainen, että leffan nähnyt tietty monesti, että ei välttämättä heti tule katsottu uudestaan, mutta niin kuin tuli semmoinen, että okei, että kyllä niin kuin että en mä tiedä kumman parin me seuraavaksi palaan. Ehkä mä oon myös mm. leffahullu sen verran, että ehkä aina leffat on leffat, mutta kyllä tässä tulee hyvin se, että tässä niinku mielenkiinnolla jää, että jos seuraavaksi katsoo leffan, niin saattaahan sen lukea uudestaan myös sarjakuvana taas, niin Mm. saa ne kaksi hiukan erilaista kokemusta myös kuitenkin. Jep, ja siis kyllä mullakin siis niin kuin, vaikka siis mä en tosiaan suoraan sanoa, että en enää pidä tosta elokuvasta, niin kyllä mulla on silti semmoinen uteliaisuus, että mä haluan katsoa sen kakkosen uudestaan, ja mua myös kiinnostaa lukea Kick-Ass 2 nytten, että en Niin, sitten tiedä, tarkoittaako se, että tälle meidän podcast-jaksollekin tulee jatkoa tulevaisuudessa, mutta vähän on semmoinen kutina, pakosti. että Mulla on myös semmoinen muistikuva, että eikös kakkosleffa ole sit useammasta sarjakuvasta, että onko se sitten Vol 2 ja Vol 3, mitkä on pistetty siihen kakkosleffaan. Mulla on vähän semmoinen mä muistikuva, en ole että se ihan olisi varma itse, enemmän. että Mulla on semmoinen muistikuva, kun on joo, niitä tutkin, siis että voi hyvin siinä olla. oli enemmän. Mm. Ei ollut pelkkä Sen 8. jotain on kuullut, että se niin kuin, sarjakuvan kakkosversio on vielä niin kuin, julmempi ja raaempi. Ja Mm, voi olla, että ö, siis ennakko-oletuksia ei koskaan pitäisi tehdä, mutta mm, itsellä on vähän semmoinen kutina, että niin meneeköhän siinä sitten vähän liiankin pitkälle. mm. Tässä nyt ei hirveästi siis välillä tuntu silleen, niin kuin, että onko tämä nyt tarpeetonta, niin kuin just se, vaikka tällaiset asiat, niin kuin Dave yllättää isänsä ja isän naisystävän Mm, paneemassa siellä sohvalla silleen. Ja siinä on niin kuin semmoinen outo viba. Mä nyt en halua niin kuin mitenkään liian paljon kommentoida, mutta se, että niin kuin ne hyvin harvat niin kuin, tummahjoiset ihmiset tässä on just näitä, joita niin kuin vain joko jyystetään tai sitten käytetään silleen niin kuin... Siinä on outo viba. Mä en siis syytä mistään Mark Vidalia tai mitään, mutta siinä on mm, jotain outoa mm, tekeillä, mm, jota mm. hänen ehkä kannattaisi katsella. Ja sitten niinku, siis senkin huomaa tuossa niinku, se on vähän käsittämätöntä, että tämä on niin kuin alle 20 vuotta vanha kirja, mutta siis kielenkäyttö tässä on välillä sellaista, että no, käytetään paljon sanoja, mitä emme enää käyttäisi, sanotaanko Mhm. näin. Mut, Että mä tykkään tuossa, kun sä puhuit siitä, että tämä Dave löytää isänsä ja näin. Ja sitten leffassa Davin isä näyttelee Garrett M. Brown, joka niinku näyttää, että se voisi olla Uncle Ben tai jotain, että se on niin, selvästi vanhempi. Niin sä et ajattele sitä, että okei, tästä tulee se sama kohtaus hetken päästä. niin sepä. Siellä silloin naisystävä. Jep, On myös hiukan siinä eri tavalla. Ö, kyllä. niin mä olin sanomassa siis sitä, en tiedä, tuleeko kakkosjakso jossain kohtaa ja Mm. parannutaanko me siinä just nimenomaan Kick-Assia, mutta mulle jäi kyllä fiilis ehdottomasti lukea lisää Kick-Assia. Mä melkein aloitinkin sen heti, jos se vaan olisi niin hiton paljon kaikkea muuta projektia. Sepä. Ja mä en halunnut aloittaa lukea lisäsarjakuvia ennen kuin me ollaan tästä puhuttu, koska sittenhän mä sekoitan ja alan puhumaan niistä Niin, seuraavista, tai jep, kerron just, että näin tämä hahmo tulee ja kasvaa, ja sitten tapahtuu näin, ja kyllä. näin, että se selitetään. Mä halusin pitää sen niin, koska mä en ole sitä aikaisemmin lukenut, niin mä haluan, että en tiedä vielä, Mm. mihin se menee, että mä osaan verrata ehkä leffoja keskenään paremmin. Mulla on myös semmoinen muistikuva, että mä tykkäsin silloin myös siitä kakkososasta, mulla on se kyllä tuossa hyllyssäkin, Joo. mutta
se ei ollut niin hyvä kuin tämä eka, että se jää vähän Jep, vaisummaksi. Siinä on Jim Carrey mukana, sen mä muistan, ja näin, mutta jep. mulla on myös semmoinen Sillä oli muistikuva, kans että joku eri ohjaaja oli, katsotaan kuka se olikaan, koska sehän vaikuttaa paljon, koska Matthew Vaughnilla on niin vahva tyyli. Uh, Jeff Wadlow teki Kick-Ass 2. Mitä muuta se on tehnyt? Truth or Dare, Fantasy Island, Imaginary. No, mä en vissiin nähnyt mitään hänen muita leffojaan. niin. Joo, Bloodshot. Ei kun hän oli kirjoittajana vaan siinä. Se Vin Diesel-leffa. äh, Memories of äh, International Assassin. tota, Never tota, Back tota, Down. Cry Wolf. Joo. Joo, itse asiassa mäkään en mä oon nähnyt joita, mitä hän on kirjoittanut tai Mm, tuottanut muita, mutta en ole noita ohjauksia varmaan muita nähnyt. jep. Mutta mä luulenkin, että tämä oli se tunnetuin tai jatko-osa, mitä Mm, hän oli sitten kyllä. tehnyt. Mutta mulla on siis semmoinen muistikuva vaan, että siinä toi kakkososassa myös se ei ollut ihan niin väkivaltainen, mitä sarjakuvissa mä siis olin kuullut aikaisemmin just sitä, että esimerkiksi Jim Carrey ei pitänyt tästä hänen hahmonsa väkivaltaisuudesta, niin sitä Niin sitten olikin. Mäkin vähän, muistan sen. vähän vähennettiin tai jotain, vai oliko se jopa niin, että vai sen jälkeen vasta hän ei halunnut olla sitten lopulta missään markkinoinnissa tai muussa Mm, haastattelussa tai missään mukana, kun se oli liian väkivaltaista, koska silloin tapahtui jotain niin, voi olla. Mä muuten Yhdysvalloissa, tässä mikä just oli sitten, joo. kattelen Wikipediaa ja ilmeisesti Stunt Nuts The Movie, joka on ilmeisesti 3. osa Kick-Ass maailmaan, on ilmeisesti niin tulossa. Ei, se on Siis, edelleen, siitä ei ole koskaan varmistettu kai, että sitä kolmatta olisi tulossa, se on edelleen niin kuin niin siis mun tää on jotenkin mielestä aivan hämmentävä, täysin. koska täällä niinku sanotaan, että se olisi niinku jo tuotannossa ollut. Mutta ei se voi, koska niin ja sitten täällä sanotaan, että Chris Hemsworth ja Sam Rockwell esittää itseään. Siis en tiedä, mutta tästä on viimeksi kuitenkin 2024 puhuttu viime vuonna. Niin en tiedä mikä sen tilanne on, mutta hämmentää, koska mä en ollut itse aiemmin kuullut tästä. Siis muistan, että niin kuin 3. Kick-Assista on ollut puhetta ja rebootista on ollut puhetta, mutta vähän On. hämmentävää. Mutta Ja sitten joskus oli Hit Girlistäkin puhetta ja näin, mutta ei koskaan jep, niitä kyllä. leffoi ei ole tullut. Ja toi en mä usko, koska kyllä siitä olisi varmaan jossain muuallakin kuullut kuin jossain Mm, Wikipedian tämmöisessä maailmassa, mitä sä sanoit. Öö, jep. mutta oliko meillä vielä, piti mainita, niin näistä näyttelijöistä, kun sä puhuit tosiaan Nick Cageista ja näin, niin tosiaan, miten sitten Aaron Taylor Johnson Mm, Kick-Assinä, Chloe Grace Moretz Hit Girlinä, tai meillä on pahiksena aina mahtava Mark Strong mm. elokuvapuolella, niin miten sun mielestä he suoriutui sitten? Pääasiassa ihan hyvin. Mä en jotenkin fiilannut Aaron Taylor Johnsonia tässä enää. Mä luulen, että se on jotenkin se sen, niin kuin, erityisesti se, kun se esittää sitä niin hellästi puhuvaa homoseksuaalia, se jotenkin tuntuu jotenkin silleen oudolta, kun se puhuu silleen tosi kiva, kiltisti tälleen. Ja joku siinä niin kuin hiero mua vastaan, että mä en jotenkin enää niin kuin päässyt sisään siihen. Niin siihen jo parikymppiseen, kun sä oot nähnyt hänen parhaan roolinsa, eli Craven the Hunter. Anteeksi, anteeksi. Joo, en tiedä, joku siinä oli. Mut Chloe siis Grace Moretz, joo, sanotaan. sanotaan, että esimerkiksi mä tykkään tosi paljon hänen roolistaan elokuvassa Bullet Train. Jos hän on Kyllä, tämä siinä on paljon Tangerine, parempi. niin se aikuisempi, tai sitten toi Nosferatu, jossa hän oli, niin Jep, niinku, hänestä on kasvanut aikuinen näyttelijä nimenomaan. verrattuna ehkä tähän Jep, leffaan. Tässä me ei nähdä oikeastaan muuta kuin sitä, että hän on nuori parikymppinen näyttelijän alku, joka sitten saa tämmöisen supersankariroolin. mm, Eikä ollut sitä ainoa, koska niitäkin on useampi, kun niin kun oli juttua. No, hän on Craven, mikä ei nyt ole supersankari sinänsä. Sony-leffassa nyt voi olla monta mieltä, että onko se siis sankari vai ei, mutta jep. olihan hän Quicksilverinä Niin, ja siinäkin myöskin. paljon mun mielestä karismaattisempi. Niin. Että mun mielestä tässä niinku, näkyy vähän se, että se ei ole vielä niin kokenut. Mm-hmm. Mutta sitten samaan aikaan taas sitten Chloe Grace Moretz on tässä jotenkin tosi niinku
ikoninen. Ja siis se oli varsinkin silloin niin kuin nuorena, kun se ekan kerran näki, niin se oli niin shokki, että niin kuin, mitä kaikkea tämä tyttö on laitettu sanomaan, niin Joo, se joo, on ja jotenkin, kantaa se itsensä hyvin siinä myös. mun mielestä toimii paljon paremmin. Niin kuin, mun mielestä se on, niin kuin, sopii tosi hyvin tähän Hit Girlin. Niin kuin, ja Jep. harmitti jonkun aikaa tai pidempäänkin se, että se ei ikinä saanut sitä omaa leffaa, kun siitä Mm, oli juttua silloin, että semmoinen tulee, koska sit sarjakuvissa, kun hänellä on se niin kuin, että jep. hänellä on, mutta johtuuko siitä myös osittain, että näyttelijä vaan vanheni sen verran, että ei sit, tai Niin, eikö ollut sepä. tarpeeksi hittejä näin, että se sitten jäi. Nämä on aina vähän jäänyt nämä niin kuin, vaikka kuin suosittu olisi nämä Millarinkin niin kuin, sarjakuvin perustuvat leffat, niin aina on ollut jatkosta juttua, että tulee. Kingsmanillekin on ollut tulossa vielä enemmän, mitä on. Et Mm, siinä on 3 leffaa, 2 ja sitten se esiosa, mutta aina piti tulla enemmän. Tai mun mielestä Wanted-leffallekin piti tulla mm, jatkoa. Sekään ei koskaan sellaista saanut, että jotenkin niin kuin aina näillä on pitänyt tulla. Ja siellähän on mun mielestä ollut vaikka kuin monessa muussa näissä Millar World, miksi se mm. nimettiin jossain vaiheessa, niin näistä sarjakuvistahan on pitänyt kans tulla iät ja ajat leffoja Niin, ja eikö niille sarjoja, pitänyt niin Netflixiin tehdä niin kuin universumi, ja sitten ne teki niin, sen yhden sarjan, joka jäi yhteen kauteen. koska Se se ei oli joku se menestynyt joku, pätkääkään. en muista mikä sen nimi oli. Joku Öö, planeetta-juttu. Jupiter Ascending, Ascending, tai joku semmonen, joo, mäkin joo. muistelin, että Mutta sitten ne kaikkein mielenkiintoisimmat nemesikset ja tämmöiset, niin ne sitten myös täysin kuoli ja kuopattiin ilmeisesti, että kyllä. ei sitten paljon Mm. tullut. Mutta joo, Jep. Mutta joo, Chloe Grace Moretz siis niin kun oikein toimii tuossa, mm, niin kun hyvin ottaa sen, mitä hänelle on kirjoitettu. Ja Mark Strong nyt on aina aika niin kun vahva sillä mm. lailla suorittaja. Hän ei ole, hänen hahmo ei ole hirveän mielenkiintoinen, että se on vaan se ongelma tässä. Mutta Niin et ja vähän silleen enemmän sellatti karikatyyrinen niinpä. mafiapomo, joka ei sitten Mm, kunnolla pääse ehkä oikeuksiinsa tai jep. näin. Et sanotaan, että jos Millarin teoksista, niin kyllä Kingsmanissa on parempi rooli Joo, sitten. on. Ö, Ja jos puhutaan niinku supersankarileffoista, niin siis mähän rakastan Shazamia, sitä ekaa. Shazam! Ja kyllä, siinä siinä niinku, musta hyvä se on rooli niinku myös. liian vähän puhutaan siitä, miten niinku hyvä se pahis siinä on, koska silläkin on oikeasti niinku mielenkiintoinen tausta siinä. Mm-hmm. Ja niin, Mark Strong kantaa sen niinku erittäin vahvasti. Mm-hmm. Yksi asia, mistä me ei ehkä puhuttu, niin tuli mieleen, kun puhuimme Aaron Taylor Johnson Kick-Assina, niin meillähän Kick-Assina kuin Quicksilverinä, niin meillähän on tässä myös toinen Quicksilver, Totta. eli Evan Peters, joka tässä näyttelee sitä hänen kaveriaan Toddia, ja sitten tämä Clark Duke näyttelee tätä Martia, hänen toista kaveriaan, niin tässä leffassa tulee keskitytä myös hiukan enemmän näihin kavereihin, se saa Mm, enemmän selvästi tämmöistä sivujuonta tai näin, että mun mielestä tässä ne on enemmän ehkä kavereita. Siinä toisessa ne on kyllä. ehkä enemmän semmoisia veemäisiä koulukavereita. Ei ne nyt hirveän Sepä. ystäviä tunnu olevan. Tässä vähän myös petrataan tiettyihin hahmoihin ja heidän, miten heitä tuodaan enemmän Jep. esille. Vaikka me puhutaan ehkä siitä, että tämä sarjakuva voi olla, että on se parempi, mutta silti tämä leffa pohjustaa paljon paremmin tai antaa enemmän Niin, niin kuin näillä tietyillä sivuhahmoilla, kuten just nämä Davin kaverit tai sitten niin jep. kuin Red Mistit ja näin, niin niistä tulee hahmoina mielenkiintoisempi ehkä tässä leffassa, kun ne Kyllä. saa hieman enemmän Siis, lihaa luiden ympäri. Et selvästi Millar jätti nämä hahmot tosi paljon enemmän taustalle. Nämä jep. kaikki hahmot oli vähän niin kuin se Uncle Pen tai Meitäti, että ne on siellä ne on sellaiset tietyt taustahahmot. Kaikki tarvii näiden taustahahmot ja kavereja ja näin, mutta sitten Kyllä. ei lähdetty ainakaan näissä ensimmäisissä numeroissa hyödyntäneet oikein millään tavalla. Joo, ei oikeastaan. Ja ne ei siis kyllä niistä hahmoista jotkut nimettiin siinä sarjakuvassa, mutta ei ne niinku, ne oli just silleen niinku, hahmoja, joille Dave voi puhua. Mm, Mutta mm, siis yksi yksityiskohta, josta mä itse asiassa tykkäsin paljon, oli se, miten tämä toinen näistä, oliko se Marty, joka sen Katein kaverin
tavallaan niin kuin Mm, iskee, mm, kun se on jotenkin niin kiva silleen, että se yhtäkkiä vaan sanoo, että mä itse asiassa käännytän sut nyt sarjakuvia, alkaa näyttää silleen joo. niin kuin, siis kun miettii, miten paljon nykyään niin kuin nörttikulttuuri on sitä, että aletaan heti kuulustelemaan, että minkä sä oot lukenut ja eikö sä ole lukenut tätä. Ja, mutta se on silleen, niin kuin, että hei vitsi, että niin kuin, mulla on tilaisuus, että sulla ei ole mitään tekemistä, meillä on näitä sarjakuvia, mä tiedän niistä kaiken, tästä sä tulet tykkäämään. Niin kuin, se oli Mm. hellyttävä sellainen yksityiskohta, ja mä silleen, että ei, mä voisin katsoa elokuvan tosta. niin kuin. Se kuulostaa Ossilta hyvin paljon. Mä näen, että me nähdään jossain vaiheessa Ossit ja Movie, jossa sä oot tää kaveri ja niin, sitten sulla on se joku naisystävä siellä. niin se voi olla siis kauan sitten eksäni, kaikki meidän ekat tapaamiset oli sitä, että se tuli mun luo ja me katsottiin MCU-leffat läpi. Että Ei kukaan, siis että kunnon käännyttäjä. Niin. kyllä, on aika kova game. Että Hyvä. ladies. Öö, Anyway. anyway, mitäs muuta meillä oli vielä tästä leffasta tai sarjakuvasta, mitä me halutaan mainita? Niin, ei varmaan hirveästi siis siis kehutaan nyt vielä siis tää Romiton taide, että niinku se on aina tosi hyvää ja just se absurdius, että on se sama kaveri, joka piirtää paljon Spider-Mania ja sitten täällä niinku Älä se jätä. piirtää, kun jostain niinku tytystä revitään miekat selästä ja miten pahis lyödään kirveellä niinku pää halki. Mm. Niinku siis mä nyt näytän täältä, siis tähän on aivan niinku absurdi paneeli, missä Mm. tää lyö niinku naaman irti Ja, suunnilleen tuolta ja, tyypiltä. tosta yhdestä kuvasta näkee vaan niin heti, että toi on Romita Junior. Niin, sepä. Siihen on itse tutustunut niin paljon sarjakuvissa vuosikausi. Se on yksi niistä ensimmäisistä piirteistä, minkä mä niinku tunnistin taiteen ja näin, niin kuin heti näkee taas, että on kyllä. Ja tässä myös itse asiassa aika hyvä, tässä on tämä yksi kohtaus, mistä puhuttiin, tämä ensimmäinen Hit Girlin esittely. Niin siis tämä, miten niin kuin absurd on, että siellä on tämä itkevä nainen, joka yrittää paeta, ja sitten tämä pikkutyttö tulee ja teurastaa sen. Niin kuin, tuo ei ole niin kuin, millään tavalla, siis edes Punisher ei välttämättä tekisi noin, että toi on niin kuin, julmaa ja sairasta. Ja sen takia niin kuin, mulla on ehkä just sen elokuvan kanssa vähän se ongelma, että kun se elokuva on silleen, että hihihi, tässä nyt vähän tällä lailla lahdataan porukkaa, ja sitten just niinku se niinku tuntuu, että se muuttaa mielensä se elokuva silleen, että ei tää olekaan kamalaa, kun tää on tosi kivaa. Niin se on niinku semmoinen ristiriita, joka vaivaa sitä, josta on sitten niinku vaikea päästä yli mun ainakin. Vaikka yleensä niinku, mua ei haittaa, että jos äänensävy muuttuu, mutta se on jo niin outoa, että siinä niinku ei enää sen takia hirveästi toimi mulle. Joo. Ja sitten just niinku se Mark Millar, siis miten hän ohjaa toimintakohtauksia, se kameran pyöritys, siis niinku koreografia, tosi niinku hyvin toteutettu, että et ehkä mä sitten enemmän niinku laitan niinku, niin no hän kirjoitti sen Jane Goldmanin kanssa, joten ehkä niinku siinä käsikirjoituspuolella enemmän se ongelma sitten tuossa elokuvassa. Niin. Että ehkä jos joku muu olisi vielä ollut kolmas siinä, tai sitten kokonaan olisi joku muu sen adaptoinut, kirjoittanut, niin sitten se olisi ehkä ollut vähän parempi. Paha sanoa, että mikä siinä on just ollut, että miten paljon just studio on ollut silleen, niin kuin vaatinut niitä pehmennyksiä sinne ikään kuin. Mutta kyllä. Se voi olla, että saadaan suurempi yleisö leffateatteriin, että ei lähde, koska jos se olisi ollut suora adaptaatio tosta, niin se olisi varmaan ollut K-18-leffa ja se olisi hieman marginaalisempi yleisö. En mä nyt sano, etteikö joku Deadpool-leffat menestyisi hyvin, mutta 2010 tätä ajatus niinpä. Paljon ja siis kyllähän se kertoo jotain, että niin. No siis tietenkin markkinointikin vaikuttaa, mutta siis toi James Gunnin Superhan niin kuin taloudellisesti taisi flopata aika pahasti, jos mä oikeasti muistan. Toki sitä myös niin kuin vaivasi se, että se tuli hyvin pian ton jälkeen. 2000
Niin se tuli samana vuonna, 2010. Ää, joo, ja niin sillä oli paljon pienempi budjetti, mutta siis se teki vaan 500 000. Jo vähän alle Kukaan ei itse käynyt asiassa. Mitä? Vähän allekin, 422 Tuhatta. 000, ei ihan hirveän Mulla lukee paljon. Wikipediassa 593 000, mutta Mä, kat, kuitenkin mä, siis aivan mitätön summa. mä katson aina Box Office Mojo, niin on Joo, aika hyvä ne tiedos, kun taas Kick-Ass tienas 96 miljoonaa jep, ja vähän päälle. Et ei sekään 30 nyt, miljoonan budjetilla, niin niin, että se niinku toinen kolmikirkasta rahansa ja toinen teki viidenneksen budjetistaan, että kyllähän se jotain kertoo silleen. mm, Mutta mm, siis haluan vielä painottaa sitä, että suosittelen kaikki katsoa Superin, jos niin kun, tämä premissi kiinnostaa siitä, että millainen ihminen ryhtyy supersankariksi. Ja muutenkin nyt James Gunnilla on supersankarit hallussa, joten oli jo 2010 vuonna. Että se, niin. se on kyllä täysin totta. Noin niin, mun piti vielä tarkistaa, että oliko Kick-Ass-leffaa jossain katsottavissa, koska ei ole, koska silloin kun mä tämän itse katsoin, niin mä katsoin sen siis tästä levyltä, koska sitä ei ollut missään suoratoistossa. Joo, mä taisin Niin, itse lainata omani kirjastosta, että joo. pääsin Niin, käsiksi niin, siihen. että jos joku tätä leffaa haluaa tosiaan, niin ei muuta kuin sit metsästämään tai jostain digitaalisesti ostamaan tai vuokraamaan, että missään Mm, suoratoistossa ei ole. Kun tässä sarjakuva tosiaan löytyy aika usein kirjastoista, mitä mä pikasen katsoin jep. ihan meilläkin valikoimasta, niin löytyy ainakin suomeksi ja isommista löytyy varmasti myös se englanninkielisenä albumina tai sitten Global Comicsin kautta vaikkapa. Haluatko sä loppuun vielä sanoa jonkunnäköistä arvosanaa näille molemmille? Joo, elokuvalle, kyllä mä oon sen verran kylmä, että mä annan vitosen, että niin. 5/5. Aika kylmältä. Hei. Tuntuu, että aina kun mä tuun tänne kanavalle, niin mä oon tosi negatiivinen, mutta niin, sellaista se nyt on. Mieluummin mä ehkä on rehellinen kuin Mm-hmm. joskus se tarkoittaa, mutta joo, 5/10, mutta sitten sarjakuvalle kyllä mä annan niinku, kyllä mä annan 8 kuitenkin. Et siinä on jotain semmoisia pieniä asioita, jotka häiritsi, jotka ei ole ikääntynyt niin hyvin Mm. ja sitten loppuun olisi ehkä vielä tiettyjä niin kuin, hiomista kaivannut, mutta sitten niin kuin, musta se niin Mm-hmm. paljon paremmin ymmärtää sitä kertomaansa tarinaa Mm. kuin toi. Ja sitten Romitaan taiteesta nyt pitää, siis sehän on niin kuin buenoa kuin olla ja voi. Mm-hmm. Että joo, Joo. näin. Ja, Mä sanoisin, että sarjakuva mä antaisin varmaan kanssa aika lailla sen 8/10. Että se on hyvä, se on todella hyvä, niin kuin, mutta mm, tiettyjä asioita olisi voinut näihin ainakin hiukan ehkä hioa ja parantaa. Niin kuin siinä sanottiin, että siinä leffassa on nämä sivuhahmot on esimerkiksi paremmin tullut esille ja niinpä. tämmöisiä. Ja sitten en nyt sano, että tietyt asiat voi olla vähän vanhentuneita, koska aika on jo kulunut myös jonkun verran, mutta siis niin kuin, ihan ei nouse sinne niin kuin wow, että pakko niin kuin lukea Siis uudestaan ehkä. Enemmänkin tuli, että vau, pakko lukea lisää tätä kyllä, että se on niin kuin, tämä näyttää, kun tässä, no tuo tietenkin peilaa sen, mutta tässä niin, takakannessa lukee, että the greatest superhero comic of all time, silleen niin kuin, en mä nyt kyllä sanoisi, että niin niin, kuin, ei nyt ihan siis ehkä. hyvähän tämä oli, mutta ei ehkä lähelläkään kuitenkaan niin kuin se kaikista paras, että Niin, se on just näin, se on just näin. että Leffa-arvosanaksi mä antaisin sit varmaan, no, kyllä mä siitäkin tykkään sen verran paljon, että kyllä mä sille varmaan antaisin joku 7,5. mm, Kyllä se melkein 8:nkin pääsee, mutta koska tämä oli kuitenkin parempi ehkä sarjakuva, niin ehkä se on 7,5/10 ja sarjakuva sitten 8. kuulostaa Ei oikein hirveän reilulta. kaukaan ehkä. Ne molemmissa oli hyviä asioita kuitenkin lopulta ja Ne, molemmista nautin. Mutta myös osittain sitten, että molempia voi nauttia ihan omana itsenä, niissä on sen verran kuitenkin jep. eroavuuksia. Joskus aina on sitten se juttu, että
pitääkö kaiken olla ihan suoraan se käännös, vai pitääkö tehdä niin kuin omiaan ja muokata, niin Mm. tässä on ehkä just se hyvä, että siinä on muokattu, niin nämä kaksi on Jep. erilaisia kokemuksia, niin jos sä nyt katsot tämän leffan ja saat sellainen, että vau, tämä oli tosi hyvä, niin kyllä mä niin kuin sanoin, että hei, kannattaa katsoa se sarjakuva, kannattaa lukea se, se Mm. ehkä on vielä parempi kuin tämä leffa. Niin. Tai sitten Et, jos sä katsot se leffa ja oot silleen, että mutta sä haluat nähdä niin kuin toisenlaisen, niin silti kannattaa lukea sarjakuva. Että sehän on siitä niin kuin hienoa, niin, aika lailla, että että kannattaa lukea jep. se sarjakuva. Ja tämä on just Et, sitä varten, miksi mä niin kuin päätin myös, että tehdään tämmöisiä mm, jaksoja tänne meikäläisen podcastiin. Yksi on se, että mä oon iso sarjakuvahullu, niin kuin Ossikin itse asiassa, joka on sopivasti ekana vieraana tässä, mutta siinä on se, että päästään nauttimaan sarjakuvista ja sitten niistä elokuvista, mitkä pohjautuu niihin sarjakuviin, ja voidaan myös suositella muille, koska täällä on tämmöisiä leffoja esimerkiksi, mikä niin Kick-Ass, että aika moni on varmaan nähnyt Kick-Ass-leffan, mutta kun moni on lukenut sitä sarjakuvaa, niin ne on just varsinkin tähän niin kuin meikäläisen leffahullu kanavalle puhutaan paljon elokuvista, mutta ei ihan hirveän paljon sarjakuvista. niinpä. Puhun hieman niistä sarjakuvista, ja niin tämä on hyvä tapa tuoda myös sarjakuvia vähän tälle kanavalle, koska jossain vaiheessa mä päätin, että Marvelista puhun lähes pelkästään Marvel Podcast Suomen puolella, koska sellaisenkin me Ossin kanssa aikanaan perustimme, mutta sitten on niin paljon muutakin sarjakuvaa, ja itse asiassa todella, todella paljon sellaisia, mitä mä en ole lukenut aikaisemmin, koska jostain syystä Kick-Assinkään sarjakuvaa mä en ollut aikaisemmin lukenut. Mm. Mun mielestä siellä on niin kuin muitakin, mistä on leffoja. En mä muista ikinä, onkohan mä lukenut Watchmeniäkään, olenko mä Se on lukenut kyllä hyvä sarjakuva. 300 Sinsiä, tai niinku tällaisia, mitkä on niinku, aina puhutaan sarjakuva tai graafinen novelli tai näin. Kyllä. Ei lähdetä siihen taisteluun tällä Niin, kertaa. ja Suomessa ei onneksi ole, Suomessa on vaan sarjakuva, että niin, ei erotella niitä. Niin, mutta niinku, no, tosi paljon on myös sellaisia, minkä mä oon nähnyt ne leffat, koska mä oon sen verran sarjakuvahullu ja leffahullu. Mä tykkään niinku sarjakuvaleffoikin todella paljon katella, mutta sitten on niinku tosi paljon, että mä en ole välttämättä ikinä lukenut sitä sarjakuvaa, niin tämä jakso kokonaisuus on myös vähän niin kuin mua itseäni varten periaatteessa. Kyllä. Mä sivistän itseäni myös, ja toivon mukaan katsojat ja kuuntelijat myös ehkä innostuu, että hei, tämmöinen sarjakuvaleffa on, kiinnostuu, jos ei ole tätä leffaa itse koskaan nähnyt, niin kiinnostuu siitä, mutta myös ehkä siitä sarjakuvasta ja innostuu myös lukemaan sen, koska se on melko helposti kuitenkin saatavilla, varsinkin just Kick-Assista, että tämä on hyvä näyttää tätä, Ossi voi näyttää sitä sarjakuvaa, mikä Ossilla on siinä kaikille YouTuben katsojille, niin Kick-Assi löytyy varmasti monesta kirjastosta, koska se on suomennettukin myös, niin löytyy varmasti suomennettunakin versiona. Jos ei esimerkiksi englanti taitu, niin voi käydä sen sitten lainaamassa ja lukasta ja sitten kertoo mietteensä, että mitä mieltä sinä olet, kumpi toimii paremmin, leffa vai sarjakuva. Ja siitä päästäänkin mukavasti tänne jakson loppupuolelle, eli hei, jättäkää kommentteja, jos katsotte YouTuben puolella esimerkiksi, ja ne tutut tietysti, laittakaa peukku, jos tykkäätte, ja kanava tilaukseen, ja muistutukset kellosta päälle, ja niin poispäin. Mutta laittakaa kommentteja. Oletko sinä nähnyt Kick-Ass-leffan, lukenut Kick-Ass-sarjakuvan? Mitä mieltä sä olet niistä? Tai kumpi sulle toimii paremmin, leffa vai sarjakuva? Ja mitä mieltä sä olit tästä jaksosta, tällaisesta ideasta ruveta käsittelemään niin kuin sarjakuvia ja sarjakuvafilmatisointia, vähän vertailla niitä. Ja onko sulla joku hyvä idea esimerkiksi, mistä sä haluat, että me tehdään, tai minä teen jonkun kanssa mahdollisesti jaksoa, tai vaikka Ossin kanssa juuri. Haluatteko, että siitä
Kick-Ass-leffasta ja niistä muista sarjakuvista, mihin se sitten perustuu, tai onko joku muu semmoinen mahtava sarjakuva filmatisointi tai mahtava sarjakuva, mistä on tehty jonkunlainen filmatisointi. Kaikki varmaan ajattelee heti, että Spirit, koska se leffa ei ole kauhean suosittu välttämättä, niin millainen se sitten on leffa versus sarjakuva. No joo, näitäkin voidaan sitten miettiä, mistä tehdään ja miten, mutta tämä on tosiaan uuden podcast-sarjan ensimmäinen jakso. Oikein mahtava, Ossi, että pääsit Kiitos tosi paljon. Tämä on loistava idea ja mahtava olla täällä ja toivottavasti pääsen vielä uudestaankin, kun löytyy taas joku mielenkiintoinen sarjakuva ja elokuva kombinaatio. Ehdottomasti. Ja totta kai Ossin muita mietteitä voi aina katsastaa tai kuunnella esimerkiksi Marvel Podcast Suomen puolella, jossa Ossin kanssa usein jutellaan Marvelin leffoista ja sarjakuvista. Eli siellä voi tulla lisää sitten kuulemaan, kun me juttelemme sarjakuvista tai sarjakuvafilmatisoinneista yhdessä mahtavan co-hostimme Jennan kanssa. Nimenomaan, meillä on ihan oikea nainen siellä. Kannattaa mennä katsomaan ja kuuntelemaan. Oikea, kyllä. Tietääkseni joo. Niin, ei lähdetä nyt spekuloimaan tällaisia asioita. Ja Ossin omia mietteitä tietenkin voi katsoa, kuunnella, lukea Ossi Kuvakarju YouTube-kanalta, podcastista tai blogista. Ossihan puhuu siellä kaiken näköisistä elokuvista. Vielä puhutaan myös sarjakuvaa filmatisoinnista, Supermanista tai Marvelin tuotoksista tai sitten paljon sellaisista leffoista, mitä ei välttämättä itse ole edes nähnyt. Siis se pääsee. Vähän löytyy just tällaisia, jotka niin kuin monilta muilta arvostelijoilta jää välistä, koska Tampereella näytetään vähän eri leffoja. Ja siis nyt kun puhutaan sarjakuvista, niin siis kyllä mä siellä silloin tällöin myös sarjakuvia on alkanut arvostelemaan. Eli siellä on tuosta uudesta Superman alkuperäsarjakuvasta ja sitten parista uusimmasta One Piece-kirjasta. Ja tarkoituksena olisi ehdottomasti lisää arvostella sarjakuvia siellä. Ja mulla on tämmöinen vaatimaton tavoite, että jos sais 400 seuraajaa tässä tämän vuoden aikana vielä täyteen, niin olisin superkiitollinen, että jos yhtään niin kuin kuulostaa siltä, että mulla saattaa olla mielenkiintoisia ajatuksia, niin käykää tsekkaamassa. Arvostan tosi paljon. Ja ehkä mäkin joskus pyydän Niken vieraaksi mun kanavan puolelle, kun keksitään jotain hauskaa. Tai toinen vaihtoehto on se, että jos Ossin jutut ei välttämättä kiinnosta, niin YouTube päälle sen saa mutetettu ja voitte katsella vaan karvanaamaa sitten, niin se on toinen. Nimenomaan. Sekin on sallittua. Miten ikinä tykkääkään. Kyllä. Podcastina se ei välttämättä sitten toimi ihan yhtä hyvin. Ei niin. Niin. Nämä on näitä. Kyllä. Hei, kiitos Ossi oikein paljon. Kiitos tosi paljon, että kutsuit. Oli aivan lystiä taas ja odotan innolla seuraavaa kertaa. Kyllä. Ja nyt lähdetään supersankaroimaan, tai sitten ei. Kiitos kaikesta hyvästä. Ja nyt myös koodilla LEFFAHULLU saat 10% alennuksen kulttileffakaupasta. Eli kannattaa käydä katsomassa. Kulttileffakaupasta löytyy kulttileffoja aimo-annos. Eli semmoisia vähän legendaarisia leffoja, mistä on tullut kulttiklassikoita, niin löytyy kulttileffakaupasta. Siellä on DVDtä, Blu-rayta. Osassa ei välttämättä ole suomenkielisiä tekstityksiä, ne on tuontiversioita, mutta ne on kuitenkin kaikki tämän Eurooppa eli B-alueen tai kakkosalueen julkaisuja. Kannattaa käydä katsastamassa ja tosiaan koodilla LEFFAHULLU yhteen kirjoitettuna ja isolla saat 10% alennusta sitten loppusummasta. Eli kannattaa käydä tilailemassa itselleen kulttileffoja. Kulttileffakauppaan kanssa tehdään myös kaikennäköistä muuta kivaa lähiaikoina. Ja hei, jos katsot YouTuben puolelta, niin pistä peukkuun, jos pistä kanavatilauksen muistoskellosta päälle. Näitä aina, koska tulee uusia videoita ja sen lisäksi ottaa kanava kasvamaan. Eli kiitos kaikille, jotka olette kanavan tilanneet. YouTuben puolella siellä on jäsenyydet, superominaisuudet päälle. Sieltä voi jäsenet tulla kanavan jäseniksi ja sieltä saa erikoismainintaa. Esimerkiksi
tohon nimen, kun on kanavan jäsen ja sit saa erinäköisiä hyviä asioita. Näkee ennakkoonkin. Esimerkiksi tämänkin on nähnyt varmasti jo aikaisemmin, jos on kanavan jäsen, tämän videon sieltä ja muita videoita tulee. Esimerkiksi täällä on paljon täällä leffahuoneessa kaiken näköistä, mistä on tulossa lähiaikoina varmasti video, niin niitäkin näkee sitten ennakkoon, kun on kanavan jäsen. Joskus tulee jopa pelkästään jäsenille tarkoitettuja videoita. Ja sen lisäksi on kaikki korostettuja vastauksia ja tilaaja tämmöisiä merkkejä ja muuta kaikki. Kyllä te tiedätte YouTube-juttut. 0,99 € kuussa tai 2,99 € kuussa, niillä saa erinäköisiä asioita, kun tilailee tai on kanavan jäsen. Ja niitä supertykkäyksiä, superkommentteja, kaikkea voi laittaa, niin siitä tulee muutamat kymmenet sentit sitten tähänkin suuntaan. Eli kiitos kaikille, jotka olette niitä laittaneet. Ottakaa Leffahullu somekanavat haltuun, Instagrami, TikTokki, Facebook-sivusto, jäne. Meikäläinen tekee Marvel Podcast Suomea, Star Wars Podcastia ja sitten sen lisäksi meikäläinen kuuluu Leffamediaan, jos on yli 30 sisääntuottajia, jotka rakastavat leffoja ja sarjojen katsomista, niiden arvostelemista ja kaikkeen leffoja ja sarjoihin liittyvää. Sieltä löytyy leffa- ja sarja-aiheiset uutiset, huhut, trailerit, sieltä löytyy haastatteluja, kaikennäköistä leffa- ja sarja-aiheesta. No niin, tämä oli Leffahullu podcast tällä kertaa. Ei muuta, ensi kertaa. Se on moro.